Maailma muuttuu erittäin nopeasti ja tieteentekijöitä sekä insinöörejä tarvitaan enemmän kuin koskaan. Tulevaisuuden huippuammattilaiset istuvat tällä hetkellä luokkahuoneessa ja heitä tieteelliselle urille sekä fotoniikkaan innostaa Photonics Explorer Kit. Photonics Explorer Kit on fotoniikan eli valo-opin opetuspaketti yläkouluun, lukioon ja ammatilliseen koulutukseen. Jokainen paketti sisältää koko luokalle laadukkaita ja kestäviä komponentteja, kuten lasereita, polarisoijia sekä optista kuitua ja ledejä. Suomenkieliset opettajan ohjeet ja tuntisuunnitelmat sekä oppilaiden työohjeet käyvät läpi 8 eri aihetta. Optisen kommunikaation, värit, linssit, silmän sekä näkemisen, polarisaation, difraktion sekä valonlähteet. Nämä käydään läpi erilaisten ryhmissä suoritettavien kokeiden, tehtävien ja pohdinnan kautta. Paketin kokeet ja tehtävät on suoraan liitetty tosielämän sovelluksiin, ja yksi moduleista on omistettu kertomaan tieteentekijän urasta ja mahdollisuuksista teollisuudessa. Tämä moduleihin jaettu rakenne mahdollistaa sen, että opettaja voi soveltaa paketin sisältöä omaan opetustilanteeseensa helposti ja vaivattomasti. Paketin sisältö onkin suunniteltu Euroopan laajuisen yhteistyön myötä varmistamaan huippulaatuisen ja helposti sisällytettävän opetusohjelman, ja materiaalia on hyödynnetty ympäri Euroopan satojen tuhansien oppilaiden toimesta. Yksi paketti maksaa verottomana 150 euroa, ja siitä voi hyötyä ainakin 250 opiskelijaa 5 vuoden aikana. Opettajalle tarjotaan lisäksi myös vapaaehtoinen, paketin käyttöön keskittyvä etäperehdytys, josta lisää tietoa Itä-Suomen yliopiston Fotoniikan instituutin Photonics Explorer Kit-sivustolla. Suomen kansallinen fotoniikan lippulaiva Brain sekä Photonics Finland ovat aloittaneet kampanjan, jossa haetaan yrityksiä ja yksityishenkilöitä lahjoittamaan paketteja esimerkiksi paikallisille kouluille tai entisiin opinahjoihin. Jokaista lahjoitettua pakettia vastaan Brain ja Photonics Finland vastaavat yksillä lahjoitetuilla paketeilla. Lahjoittaja saa pakettiin esitteensä sekä logonsa ja Aistin nettisivuilla näkyvyyttä. Sponsorointikampanjaan liittyminen on helppoa. Täytä lomake tässä osoitteessa. Näin voit innostaa nuoria matemaattis-luonnontieteellisille aloille ja fotoniikan pariin. Tehdään yhdessä Suomelle valoisa tulevaisuus.